Patruunat pois! Paikassa A, Aleksi Leppä, Haminan ampumaseura. Peruskilpailussa tänään 621,8 pistettä. Harrastusvuosia ammunnan parissa 12. Ja muina harrastuksina kuntosali. Saavutuksiaan Aleksi ei mainitse. Parhaat niistä ovat tietenkin edessäpäin. Paikassa B, Jaakko Björkpakka, Lehtimäen ampuja. 615,1 tänään, harrastusvuosia 11. Ja Jaakko on miesjunioreissa saavuttanut EM-mitalleita. Muita harrastuksia hän ei mainitse, mutta tiedetään, että maajoukkueen leireillä fyysisissä harjoituksissa hän on lentopallojoukkueen kantava voima. Paikalla C, Matias Kiuru, poliisien ampumaseura. Peruskilpailussa tänään 613,7 pistettä. Harrastusvuosia on 7 ja parhaana saavutuksenaan Matias pitää eilisen peruskilpailun tulosta. Toki muistamme, että Matias voitti Suomen mestaruuden eilen miesjunioreissa. Ja hän harrastaa täydellisyyden tavoittelua. Paikalla D on Kankaanpään urheiluampujien Juho Kurki. Hänen peruskilpailutuloksensa 627,7 on selvästi päivän paras. Juho on ampunut 14 vuotta. Ja on saavuttanut EM-kisoissa ilma-aseella pronssimitalin muutama vuosi sitten. Juhokaan ei harrastuksistaan mainitse, mutta tiedämme, että jos jollakin on ATK-asioissa ongelma, niin vielä ei ole löytynyt sellaista, mitä Juho ei olisi ratkaissut. Paikassa E, Kuusankosken ampujien Roope Pohjois-Aho. Peruskilpailussa 609,1 pistettä ja hän on ampunut vasta 3 vuotta, mutta ehtinyt jo saavuttaa SM-kultaa ja Suomen ennätyksenkin hän on viime vuonna tehnyt ja harrastaa koripalloa. Paikassa F, Christian Freeman, Espoo Skyttetreening. Peruskilpailussa 618 pistettä tänään, harrastusvuosia 9. Ja tammikuussa Christian voitti Meiton Cupin Itävallassa uudella M20-vuotiaiden Suomen ennätyksellä. Muina harrastuksina on hänellä karate ja hän haluaa vielä kertoa, että enää ei ole nälkä. Tämä viittaa eiliseen finaaliin, johon Christian kertoi lähtevänsä nälkäisenä. Paikassa G, Joni Stenström, Raseborgs-tyttär. Peruskilpailussa 610,7 pistettä, harrastusvuosia ammunnan merkeissä 15. Parhaana saavutuksenaan hän pitää eilistä asentokilpailun voittoa ja Suomen ennätyksen sivuamista. Se oli hänen ensimmäinen miesten sarjan mestaruutensa. Muita harrastuksia ovat opiskelu, suunnistus ja kaikki muu hauska. Ja lisäksi Joni haluaa kertoa yleisölle, että rouva kuuluttaja on minun valmentaja. Ja paikassa H. Timo Puisto, Mikkelin ampujat. Peruskilpailussa 609,9 pistettä. Ja Timo on ammuntaa harrastanut melkein koko ikänsä. Muina harrastuksina tällä hetkellä on lapsenhoito.
ampumapaikoille. Finaaliammunnan johtaa Juha Rintaketuri. Ja Jyryn puolesta finaalia valvoo Mikko Nurkkista. Ja varsinainen finaali alkaa. Ensimmäisessä vaiheessa ammutaan kolmen laukauksen sarja yhteisaika 150 sekuntia. Ensimmäistä kilpailusarjaa varten lataa. Start! Stop! Ensimmäisen finaalisarjan jälkeen johtopaikalle Juho Kurki. Aleksi Leppä on vain 0,4 häntä jäljessä. Christian Freeman on kolmantena sijoilla 7 ja 8 tasatuloksella Matias Kiuru ja Roope Pohjois-Aho, mutta vielä on toinen kolmen laukauksen sarja jäljellä. Seuraavaa kilpailusarjaa varten lataa. Start!
Stop! Aleksi Leppä meni nyt kärkipaikalle. Juho Kurki seuraa lähellä ja Christian Freeman edelleenkin kolmantena. Ja ennen noita pudotuslaukauksia siellä 7 Roope Pohjois-Aho ja siellä 8 Timo Puisto. Ja finaali jatkuu yksittäislaukauksilla aikaa 50 sekuntia. Seuraavaa kilpalaukausta varten lataa. Start! Stop! Kärkipaikoilla ei muuttunut ja nyt seuraavalla laukauksella sitten ratkeaa, kuka on finaalin 8. Ja tällä hetkellä tuo sija näyttäisi odottavan Timo Puistoa. Seuraavaa kilpalaukausta varten lataa! Start! Stop! Ja 8. tässä SM-finaalissa sijoittui Mikkelin ampujien Timo Puisto. Pisteitä 73.2. Kärkikolmikossa tilanne ei muuttunut, mutta kaiken kaikkiaan tilanne on tasainen. Seuraavaa kilpalaukausta varten lataa! Start! Stop! Kärkipaikalla jatkaa tasaista työskentelyään Juho Kurki ja Christian Freeman seuraavina. Ja putoamisuhka kohdistuu nyt Roope Pohjois-Ahoon. Seuraavaa kilpalaukausta varten lataa! Start!
Stop! Ja seitsemänneksi sijoittuu tässä finaalissa Roope Pohjois-Aho, 96,5 pistettä. Ja Kuusankosken ampujat on Roopen seura. Ja kärkipaikoilla Christian Freeman ohitti Juho Kurjen, Aleksi Leppä porhaltaa ykköspaikalla. Seuraavaa kilpalaukausta varten, lataa! Start! Stop! Ja kierroksen parhaat osumat tekivät Matias Kiuru ja Juho Kurki 10,8 kummallakin komeasti. Ja huolimatta siitä, että Joni Stenströmkin on kympin ampunut, hän on putoamisuhan alla nyt, kun sitä asiaa lähdetään seuraavalla laukauksella ratkomaan. Seuraavaa kilpalaukausta varten, lataa! Start! Stop! Ja nyt siellä on tasatulos, tai tasatilanteessa ollaan tuossa kuudennesta sijasta. Eli tämä sijoitus ratkaistaan nyt ylimääräisellä laukauksella. Mutta siitä päättää ammunnan johtaja. Elikkä Suutoffin ampuu Matias Kiuru ja Joni Stenström. Eli heille seuraavaa kilpalaukausta varten. Lataa! Start! Stop! Molemmat ampujat selviytyivät hyvin tuosta suit of laukauksestaan. Joni Stenström kuitenkin hiukan paremmin, 10-6, 10-4. Joni Stenström jatkaa ja Matias Kiurun sijoitus on 6. Tuo Matiaksen seurahan on poliisien ampumaseura. Seuraavaa kilpalaukausta varten, lataa! Start!
Stop! Aleksi Leppä jatkaa kärkipaikalla kilpailua Juho Kurki Christian Freeman seuraavina. Ja putoamisuhka on nyt Joni Stenströmin yllä. Seuraavaa kilpalaukausta varten lataa. Start! Stop! Ja viidenneksi kilpailussa on tullut Raseborg-syttari Joni Stenström, 141.6. Kärjessä Juho Kurki saavuttaa Aleksi Leppää. Ja Jaakko Björkpakka on kovasti tunkenut itseään myöskin mitalitaisteluun. Seuraavaa kilpalaukausta varten lataa. Start! Stop! Juho Kurki meni nyt kärkeen ja hänellä on 0,8 pistettä etumatkaa Aleksi Leppään. Ja tasatilanteessa ovat Jaakko Björkpakka ja Christian Freeman. Seuraava laukaus sitten näyttää, kuka kilpailun neljäs on. Seuraavaa kilpalaukausta varten lataa! Start! Stop! Sijoittuu Jaakko Björkpakka Lehtimäen ampujista 162.9. Christian Freemanin viimeinen osuma oli 30 Jaakkoa parempi. Ja nyt sitten lähdetään ratkomaan tätä mitalijärjestystä. Tällä hetkellä se on Kurki, Leppä ja Freeman. Seuraavaa kilpalaukausta varten lataa. Start. Stop! Juho Kurki läväytti ampujan unelman 10.9 osuman ja valkistaa johtoaan. Aleksi Leppä kärkkyy tällä hetkellä hopeamitalia. Christian Freeman on kolmantena. Seuraavaa kilpalaukausta varten lataa! Start!
Stop! Ja SM Bronze mitallin ottaa Esko Hyttekörenin Christian Freeman 183,7 pistettä. Kärkipaikalla vaikuttaa siltä, että Juho Kurki ei jätä nyt sattuman varaan mitään, mutta kaksi laukausta on vielä selvitettävä kärkikaksikolla. Seuraavaa kilpalaukausta varten lataa. Start! Stop. Tällä laukauksella Juho Kurjen etumatka hiukan kaventui, mutta se on silti reilu 1,7 pistettä. Mutta mikäänhän ei ole varmaa, ei ainakaan mestaruuden suhteen, ennen kuin seuraava laukauskin on suoritettu. Seuraavaa kilpalaukausta varten lataa. Start! Stop! Patruunat pois. Tulokset ovat lopullisia. Ja näin peruskilpailun paras Juho Kurki on paras myös tässä finaalissa ja vie mestaruuden Kankaanpään urheiluampujien edustajana. Huikeat aplodit. Hiukan vastuksen antoi Haminan ampumaseuran Aleksi Leppä SM Hopealle tänään ja Christian Freemanhan on pronssilla. Ja Juho Kurjen tulos 206,4 on uusi finaalin Suomen ennätys. Oikeastaan kolme. Huono laukka.